Joo, tänään on 18. lokakuuta 2021 ja kylmä päivä. Aamulla oli 3,5 astetta pakkasta ja tuskin tällä hetkellä yli 5 astetta lämmintä. Tuossa videossa näkyy hyvin lumenpään vihreyttä lokakuun puolen välin jälkeen. Jo vilja satoo ja taas auto meni sinne. Tuossa näkyy viljasatoa, joka tulee vuoden 2022 viljasatoa. Eli on näin vihreitä nyt lokakuun puolessavälissä, ainakin viljan ensi vuoden viljasadon osalta. Että tällaista kivaa. No, vihreitä on. Juu, tuossa on jotain toista rotua, mitä lie kasvamassa. Näin vihreitä on, vaikka on lokakuun puoliväli. Tällaista kivaa. On ollut muutaman päivän ja vähän ripulia, niin oikein voin lähteä polkupyöräilemään. Ja on ollut vähän sateistakin myös. Noin nättiä kasvua, uutta viljasatoa. Vuoden 2022 viljasato on tulossa. Tällaista. Eipä tässä muu se paljon sen kummempaa ole, että paljon sen kummempaa tällä kertaa. Heippa sitten taas tällä kertaa, heippa!